Rinnakkaisyhteiskunta, rinnakkainen moraalikäsitys. Ennen videota kannattaa tutustua psykologisiin käsitteisiin, puolustus- eli defenssimekanismit. Tämä erityisesti niille, joiden voi olla haastavaa käsitellä epämiellyttäviä ja pelottavia aihealueita. Voit laittaa videon tauolle ja tarkastella kuvausta. Esitelmäsarjassa esitetyt uutiset, tilastot, lausunnot ja tutkimukset ovat tuottaneet suomalaiset viranomaiset, suomalaiset mediatalot, ihmisoikeusjärjestöt ja yliopisto. Rinnakkaisyhteiskunta.org. Viime vuosikymmenten aikana Euroopan sisällä on yleistynyt rinnakkainen moraalikäsitys, joka poikkeaa oleellisesti yleisestä liberaalista eurooppalaisesta moraalikäsityksestä. Se poikkeaa samalla oleellisesti myös länsimaisesta ja monien muiden valtioiden sekä alueiden yleisestä moraalikäsityksestä. Tässä esitelmäsarjassa esitettyä rinnakkaista moraalikäsitystä voi kukin kutsua miten haluaa. Tässä käytämme siis sanaa rinnakkaisyhteiskunta. Juuri siitä syystä, että rinnakkainen moraalikäsitys on yleistynyt merkittävästi Euroopassa, voi sanaa rinnakkaisyhteiskunta käyttää. Eurooppaan viime vuosikymmeninä juurtunut rinnakkainen moraalikäsitys on väkivaltaan taipuvainen, suvaitsematon ja rasistinen. Moraalikäsitys rikkoo tyttöjen ja naisten ihmisoikeuksia järjestelmällisesti. Käytännöt voivat vaihdella perheittäin, mutta yhteistä ja erittäin keskeistä rinnakkaisen moraalikäsityksen alla elävien perheiden kohdalla on pitää huolta tyttöjen ja naisten kunniasta ja maineesta. Aivopestyt ja kunniarikoksen ja kunniamurhan uhan alla elävät tytöt ja naiset ovat tottuneet hyväksymään tämän lapsesta alkaen. Tyttöjen ja naisten valvonta on monen tytön kohdalla tiukempaa Euroopassa kuin taustamaassa. Valvontaan osallistuu myös perheen ulkopuolisia. Rinnakkaisen moraalikäsityksen kivijalkana toimii tytön ja naisen kunnia ja maine, ja tästä muodostuvat poikien ja miesten eri vapaudet seurustella ja avioitua toisia uskontokuntia edustavien henkilöiden kanssa. 1. Seurustelusuhteet on kielletty rinnakkaisyhteiskunnan tytöiltä. Seurustelu tai avioituminen toisen uskontokunnan miespuolisen kanssa voi olla hengenvaarallista sekä tytölle että toisen uskontokunnan miespuoliselle. 2. Tämä kielto ei käytännössä koske rinnakkaisyhteiskunnan poikia, joten pojat hakevat usein seuraa ympäröivästä yhteiskunnasta. Kasvava epätasapaino seurustelumarkkinoilla lisää muun muassa seksuaalirikosten ja levottomuuden määrää yhteiskunnassa. 3. Aikuisiässä pojat hakeutuvat takaisin omaan ryhmäänsä tai klaaniinsa perustamaan perheitä, jossa lopulta nainen asuu huomattavan usein yksin lastensa kanssa. Turun yliopiston tutkimuksesta Mistä on hyvät tytöt tehty, käy ilmi, että vain oman ryhmän tai klaanin tyttöjen siveydellä on merkitystä. Pojat saavat käytännössä nauttia eri vapauksistaan ja seurustelu toisten uskontokuntien tyttöjen kanssa on vain välivaihe. Esimerkiksi diskoissa käyvät pojat pitävät siellä heidän kanssa käyviä tyttöjä huorina. Tytöt ja naiset ovat huolestuneita kehityksestä, jossa lopulta myös miehen moniavioituminen sallitaan. Yleisradion tutkimusyhteenvedossa todetaan: muutos tyttöjen käyttäytymisessä uhkasi kulttuurista jatkuvuutta ja tärkeiden arvojen välittymistä seuraaville sukupolville. Koko kulttuurin ja uskonnon tilaa peilataan tyttöjen käytösten kautta. Rinnakkainen moraalikäsitys johtaa seksuaalirikosepidemiaan. Lähi-idästä ja tietyistä Afrikan maista sukujuuret omaavilla on 13-kertainen määrä seksuaalirikoksia verrattuna kantaväestöön. Mitkä olisivat tilastot, jos tytöt uskaltaisivat liikkua kuten ennen? Ilman taustamuuttujia luvut ovat lähes 20-kertaiset. Rikokset ovat keskimäärin törkeämpiä kuin kantaväestön rikokset. Toinen ja kolmas sukupolvi on näyttäytynyt haastavammaksi joka puolella Eurooppaa, ja tilastointi ei enää onnistu kolmannessa sukupolvessa taustamaan mukaisesti.
Euroopassa hunnuttamattomiin, etenkin alaikäisiin tyttöihin, kohdistuu paljon järjestelmällisiä viha- ja raiskausrikoksia tiettyjen vähemmistöjen toimesta. Näiden pedofiilijengien kuvioissa pyörii mukana niin perheellisiä miehiä kuin alaikäisiä poikia. Kyse ei ole enää groomingista tai käännyttämisestä, vaan huumatuista tytöistä, joukkoraiskauksista ja oikeasta kidutuksesta, joihin jopa perheelliset ja naimisissa olevat miehet osallistuvat ja kannustavat. Kyse on sodankäynnistä Eurooppaa vastaan. Toista uskontokuntaa edustavat tytöt ja naiset nähdään alempiarvoisina. Rinnakkainen moraalikäsitys. Onko lapsella seksuaalisuutta, jota pitää suojella hunnulla? Ihmisoikeusliiton mukaan seksuaalisuuden kontrolloiminen on keskeinen osa kunniaan liittyvää väkivaltaa. Se alkaa usein jo lapsuudessa erilaisena pukeutumisen ja käyttäytymisen kontrollointina, erityisesti tyttöjen. Tällä pyritään varmistamaan tyttöjen siveys. Kunniaan liittyvä väkivalta kaikissa muodoissaan on osa sukupuolistunutta väkivaltaa. Sitä ei tule hyväksyä, eikä sitä voi oikeuttaa millään uskonnolla, kulttuurilla tai perinteellä. Tämän toteaa myös Suomea velvoittava Euroopan neuvoston Istanbulin sopimus. Miten selitämme loogisesti pojalle sen, että tuota hunnutettua tyttöä et voi pitää edes kädestä, mutta hänen veljensä kyllä tanssii diskossa mielellään siskosi kanssa? Haastamme ensisijaisesti Suomen moraalisen kivijalan johtoa ja asiantuntijoita keskinäiseen keskusteluun rinnakkaisesta moraalikäsityksestä, joka oikeuttaa tämän moraalikäsityksen alla eläviin tyttöihin ja naisiin kohdistuvat järjestelmälliset ihmisoikeusrikkomukset ja miespuolisten räikeät erivapaudet. Haastamme johtoa kantamaan vastuuta. Tutustu sivustoomme.